Nimi on Peter, 57-vuotias ja syntynyt Ruotsissa vuonna 1967, muutettu perheen kanssa Suomeen 70-luvun alussa ja asuttu täällä siitä lähtien. No, meillä on töissä niin työterveyden mukana niin on tällaiset niin sanotut ikämiestarkastukset, jolloin viimeistään tietää olevansa vanha mies. Siihen kuuluu veriarvojen mittaukset tietenkin ikämiestarkastuksessa ja siellä sitten löydettiin, että kolesteroliarvo oli korkea. Se oli jossain kohtaa muistaakseni 6,1, mutta sitten muutaman muutoksen jälkeen niin se sitten lähti niin kuin vähän laskemaan alas ja sitten se pysähtyi kai johonkin 5,5, vähän yli 5, johonkin tähän näin, mutta silti niin kuin lääkäri suositteli sitten kuitenkin, että kannattaisi ehkä aloittaa lääkitys. Tietenkin sitä juttelin kollegoiden kanssa, joilla oli niin samoja ongelmia ja he oli jo lääkityksen alaisena, niin ajattelin sitten, että miksi ei, eihän siitä haittaakaan varmaan ole, vaan ihan niin kuin päinvastoin. No, näitä riittää. Moi! Kyllä näitä tällä riittää. Pakko se on tehdä, pian tulee lunta. Niin, se on kohta tulee lunta. Mä olen tuntenut Peterin 34 vuotta ainakin ja hän on mun siskonmies. Mä itse asiassa olin heillä kylässä ja mä näin hänen lääkepurkin pöydällä ja sitten ei ollut tullut aikaisemmin vaan puheeksi asia ja yllätyin kovasti siitä. Peter on aina ollut hyvin aktiivinen. Hän rakastaa rakentamista, auttaa aina muita ja touhuu paljon pihalla ja tekee polttopuita ja muita. Aina alussa en ajatellut siitä sen enempää, kun ei kerran ollut niin kuin mitään suoranaisia oireita mistään. Mutta sitten pikkuhiljaa, niin kuten sanottu, niin takaraivossa kolkuttaa aina silloin tällöin, niin sen takia rupeaa ehkä ajattelemaan sitä, että jotain voisi kuitenkin tehdä, kun lääkärit aina sanoo, niin parasta ennen päiväys on jo mennyttä. Aamiaisen syöjänä aina ollut aika suht huono ihminen, lähinnä ehkä laiska on se oikea sana. Tässä on nyt helposti tulee vain se kuppi kahvia, mutta sain syntymäpäivälahjaksi tuommoisen blenderin ja nyt on tullut joka aamu vedettyä melkein joka aamu. Joku tommonen marjasmoothie ja sillä on niin kuin aamu lähtenyt hyvin käyntiin. Tuli varmaan jossain takaraivossa kolkuttella ajatus siitä, että voisi jotain muutakin hyödyllistä tehdä ja varmaan liikunta oli semmoinen sitten, mikä kans yltyi siinä. Aina olen liikkunut jonkun verran, aina pitänyt pyöräilystä ja tämmöisestä luonnossa liikkumisesta, pitkiä kävelylenkkejä metsässä ja näin poispäin, mutta sitten kun pikkuhiljaa myös juokseminen rupesi kiinnostamaan ja sitä myöten sitten aina täytyy keksiä jotain uutta hauskaa. Peter on tehnyt tässä kuluneen vajaan 2 vuoden aikana isoja muutoksia elämään. Hän on lisännyt arkiliikuntaa, pyöräilee töihin melkein koko kesäkauden. Heillä on kuntosali töissä, missä hän käy salilla. Ja tietysti tämä aktiivinen elämä, ei se ole siitä muuttunut miksikään. Hyvä ystäväni kertoi mulle Benecolista joskus aikoinaan. Ajattelin sitten, että mikä se ei. Ainahan sitä voi kokeilla kaiken näköistä, mikä tekee hyvää, ei siitä mitään haittaakaan ole. Ja jos ajatellaan, että se olevan tämmöinen terveyttä edistävä tuote, niin kuitenkin maku on todella hyvä ja mielellähän niitä maistelee. Kun olin käyttänyt Benecol-tuotteja vähän aikaa, niin tietenkin alkoi uteliaisuus taas hiipimään esiin. Halusin tietää, että onko näistä oikeasti mitään apua. Ja uteliaisuutta, niin kun olin käyttänyt Benecolia vähän aikaa, niin testautin itseni ja huomasin kyllä, että arvot oli edelleen laskenut suurin piirtein 10%. Se oli vähän yllättävää sillä tavalla, että huomasin, että tosiaankin konkreettisesti pystyy näkemään, että on vaikutusta. Ainakin omasta mielestä voin paljon paremmin kuin mitä moneen vuoteen. Monet asiat viittaa siihen, nukkuu hyvin, jaksaa tehdä töitä kotona sen jälkeen. Ja olen kyllä tosi tyytyväinen siihen, että millä tavalla nämä pienetkin elämäntapamuutokset on kyllä huomattavissa. Miksi sä laula mitään? En mä tiedä mikä laulu tää on. En mäkään. Tää voi olla mikä laulu vaan.
En mä nyt oikein tiennyt hirveästi mistään niin korkeista kolesteroliarvoista, mutta olen mä siitä jotain kuullut aiemmin. No, kuitenkin kannattaisi ajatella sitä, että joskus vähän ajatella sitä, mitä syö, eikä syö vain roskaruokaa koko ajan. Tämmöistä isien juttua. Niin. Viimeisten arvojen mukaan niin ollaan hyvinkin plussan puolella sillä tavalla, että on tippunut railakkaasti arvot alas ja itse tunnen itseni varmaan niin kuin parhaimman kuntoiseksi, mitä olen varmaan 20-30 vuoteen tuntenut, että vaikka ikää nyt kertyykin, niin silti niin kuin olo paranee koko ajan.